Exceliä voi käyttää moneen eri tarkoitukseen. Pääasiallisesti sitä käytetään numeristen arvojen laskemiseen, mutta sitä voi yhtä hyvin käyttää myöskin muun datan yhdistämiseen ja käsittelemiseen. Aloitamme nyt ihan perusteista. Excelissä on ruudukko ja ruudukossa on soluja. Ja voimmekin ajatella, että jokainen solu on muuttuja. Jokaisella solulla on nimi. Ja nimi määräytyy rivien ja sarakkeiden mukaan. Esimerkiksi tässä on A3 ja tässä on D3. Aloitamme kirjoittamalla ykkösen tähän soluun A3. Tämä on nyt vakio. Tämä ei muutu itsestään, jos minä en manuaalisesti käy muuttamassa sitä. Mutta D3, jos aloitan kirjoittamalla yhtä kuin, tämä tarkoittaa, että tämän solun sisältö muuttuu jonkun muun solun takia. Jos esimerkiksi haluan, että D3 solun sisältö on sama kuin A3, kirjoitan siis yhtä kuin ja klikkaan solua A3. Jos taas haluan, että tämä on 2 kertaa suurempi, kirjoitan ×2. Jos taas haluan, että tämä on 50% solusta A3, kirjoitan A3 × 0,5. Ja aina kun muutan arvoa tässä solussa, myöskin tämä laskettu arvo D3:ssa muuttuu. Täällä voi tehdä muitakin laskutoimituksia ja teemme tässä ihan yksinkertaisen. Tavallisimmat laskutoimitukset ovat yhteenlaskenta ja keskiarvo. Summan laskemme tällä tavalla. Valitsemme tyhjän solun, joka voi olla tämän solualueen alapuolella tai missä vaan. Aloitamme kirjoittamalla yhtä kuin. Ja jos tämä olisi englanninkielinen Excel, kirjoittaisimme sum. Tässä tapauksessa summa. Ja valitsemme alueen tällä tavalla. Sulkeisiin laitamme siis solualueen. Eli tässä tapauksessa A3, joka on ensimmäinen solu, kaksoispiste. Ja A7, joka on viimeinen. Nyt voimme kokeilla muuttaa näitä arvoja ja summa muuttuu tämän mukaan. Ja tämän alapuolelle kirjoitamme keskiarvon. Ja samalla tavalla voimme määritellä tämän alueen. Jos tahdomme tähän keskiarvoon muitakin alueita, laitamme tämän ensimmäisen alueen jälkeen kaksoispilkun ja valitsemme seuraavan alueen ja laitamme sen sulkeisiin. Ja nyt tämä keskiarvo määräytyy näiden solujen mukaan. Ja tämä on Excel ihan yksinkertaisimmillaan.